Morjesta, se on Brouskit täällä ja mä oon Kuiskuri ja mun kaveri on Elmu ja tänne tulee pelivideoita. Joo, ja suurimmaksi osaksi Rocket Leaguea ja Minecraftia. Useimmiten mä pelaan Rocket Leaguea ja Kuiskuri pelaa enemmänkin sitä Minecraftia ja Bus Simulatoria, eli mä tehdään ehkä suurimmaksi osaksi videoihin. Vähän kaikenlaista. Joo, ja ollaan hyvin humoristeja ja Videoideoita saa heittää. joo, ja Rocket Leagueen pääsee aina mukaan ja joka viikko yritetään ainakin tehdä yksi video tai striimi tai kumpainenkin. Ja aina pääsee Rocket Leagueen siis mukaan. Ja pidetään hauskaa ja tilatkaa ihmeessä ja laittakaa kello päälle, että ette missaa mitään. Joo. Noin. Ei se on muuta kuin ensi videon tai ensi striimiin. Morjes. Morjes.